Tässä kolmannessa jaksossa mä esittelen lyhyesti näitä kolmea kirjaa. On Adrift in the South, The China Prize ja I Deliver Parcels in Beijing. Aloitetaan kuitenkin kauempaa. Vuonna 1907 suomalainen lähetyssaarnaaja Hannes Sjöblom julkaisi teoksen Kiina ja lähetystyö Kiinassa. Kiinalainen työvoima ja sen halpuus oli puheenaiheena jo silloin 120 vuotta sitten. Sjöblom kirjoittaa: Kiinan työmiehet ovat tätä nykyään saaneet mainetta pienistä palkoistaan ja etevyydestään. Sjöblom jatkaa: heidän älynsä, siis kiinalaisten työntekijöiden, heidän älynsä ja ahkeruutensa yhdessä Kiinan äärettömien liikemahdollisuuksien kerran ovat tehneet Kiinasta tehdasliikkeen ja kaikenlaisen yritteliäisyyden luvatun maan, jonne ulkomaalaiset liikemiehet yhä taajenevissa joukoissa kokoontuvat. No, pian Sjöblomin kirjan jälkeen keisarivalta kaatui 1911-1912, alkoi nimellisesti tasavaltainen kausi, riitainen kausi, puhutaan sotaherrojen ajasta, peräänsytty sota Japania vastaan. Kun Japani toisen maailmansodan hävisi ja antautui, niin alkoi Kiinassa täysimittainen sisällissota. Sisällissota päättyi kommunistien valtaan nousuun vuonna 1949 ja sen jälkeen tuli pian Maon ajama suuri harppaus ja sen myötä katastrofaaliset nälänhädät. Ja 1966 Mao aloitti kulttuurivallankumouksen ja Kiinassa ei siis silloin ollut liikemiehillä juuri mahdollisuuksia. 70-luvun lopulla Maon kuoltua ja 80-luvun alussa niin Deng Xiaoping, joka nousi maan johtoon, niin teki joukon taloutta vapauttavia uudistuksia. Deng sanoi, että jotkut saavat rikastua ensin. Ja näin tämän suomalaisen lähetyssaarnaajan Sjöblomin huomioista tuli taas totta. Ja ulkomaalaiset sijoittajat alkoi hyödyntää halpaa kiinalaista työvoimaa. Mä luin 3 kirjaa etäisesti tähän aiheeseen liittyen. Aloitetaan tästä. Tämä on jo suomennettu. I Deliver Parcels in Beijing, englanniksi käännetty vuonna 1925, toimitaan paketteja Pekingissä. Tätä on pidetty kirjallisena sensaationa ja se on myynyt hyvin ympäri maailmaa. Tämä kirjoittaja Hu kertoo kovista oloista ja työntekijöiden huonosta kohtelusta erilaisissa työpaikoissa. Etenkin lähettäjäkohtaan asiakkaat oli töykeitä, moni osoitti halveksuntansa melko suoraan. Ja se on mun kokemus myös kiinalaisesta arjesta silloin, kun tuntemattomat ihmiset on keskenään vuorovaikutuksessa ja toinen on alempaa sosiaaliluokkaa. Ja jos joku osoittaa epäitsekkyyttä, niin siihen ei vastata kiltteydellä, vaan ahneudella. Tämä kirjoittaja tekee myös tehdastyötä ja kertoo, että usein työntekijän piti tehdä pitkä pätkä palkatonta työtä ja ehkä maksaa oma lääkärintodistuskin. Ja näin firmat sitten takaisin, että työntekijä jää varmemmin siihen firmaan töihin, että saisi edes jotain vaivan palkaksi. Tämän Huun tekemät työt, ne on puuduttavia ja päivät on pitkiä. Ja yksinkertaisimmistakin liukuhihnatöistä niitä työsuorituksia arvioitiin ja rankattiin jatkuvasti. Ja yleensä julkisesti firman yhteistiloissa vielä. Hu kirjoittaa: sellainen työympäristö puristaa kaiken elämän yksilöstä. Sinusta tulee emotionaalisesti ylirasittunut, turta ja piittaamaton ilman, että huomaat sitä itse. No, moni kuitenkin haluaa tehdä pitkiä päiviä ja ylitöitä, koska ne rahoittaa sillä lailla muun perheen, lähinnä omien maalla asuvien vanhempiensa olojen parantamista ja ihan talojen rakentamistakin. Ja moni näistä tehdastyöhön menneistä on nuorista myös tietää, että ne lähtee työpaikasta pian. Ja moni myös suunnittelee, että ne alkaa yrittäjäksi myöhemmin. Kiina ja kiinalaiset on itse asiassa äärimmäisen yrittäjähenkisiä. Siitä kertoo muun muassa tämä kirja The Wall Dancers. Tämä on enemmän
tai siis kirja kertoo käytännössä Kiinan nettisensuurista ja Kiinan netin alkuajoista. Tämä on vuodelta 1926, mulla on vasta puolet luettuna, mutta tässä on kiinnostavia kohtaloita Kiinan netin alusta. Ja tämä kirja on The New China Playbook, niin tämä antaa selityksiä tälle kiinalaiselle yrittelijäisyydelle ja Kiinan ylipäätään taloudelliselle menestykselle. Tässäkin mulla on puolet suunnilleen luettuna. Mä koitan arvioida tämän myöhemmin. Tämä on todella vakuuttava kirja. Tästä lähettielämästä Hu kertoo, että sen myötä sen ajattelu muuttui alituiseksi rahan ja käytetyn ajan laskemiseksi. Lainaus. Jos minuutti oli 0,5 juonin arvoinen, virtsaaminen maksoi 1 juonin. Jos siis siihen meni 2 minuuttia. Juon siis rahayksikkö. Ja Hu kertoo, miten se sitten joi mahdollisimman vähän, jotta ei olisi tarvinnut käydä vessassa. Ja syöminen tietysti maksoi vielä enemmän, koska se vei enemmän aikaa. Ja pahimpia oli asiakkaat, jotka vaati paketin kuljettamista joko jonain toisena päivänä tai sitten kotiovelle asti, ja aikaa kuluu aina valtavasti hukkaan. Toinen vastaava, myös kirjallisena lahjakkuutena pidetty, on tämä Xiao Hai. Kirjan Adrift in the South ilmestyi englanniksi vuonna 1926. Ja tässä kirjoittaja käy myös läpi lukuisia työpaikkojaan ja niissä selviytymistä. Muuttaa maalta kaupunkiin ja jo sen matkan aikana ja vielä kaupungistuttua näyttää siltä, kun kaikki haluaisi käyttää hyväksi tätä köyhää maalaista. Kaikkialla velotetaan liikaa, vedetään välistä ja huijataan. Yritetään nyhtää irti niin paljon kuin mahdollista. Ja jotain vastaavaa hyväksikäyttöä, tämmöisen köyhän hyväksikäyttöä, mä löysin tästä kirjasta Kulkumiehet. Tämä on 20-luvulla tehty kuvaileva tutkimus Amerikan kiertotyöläisistä, niin sanotuista hoboista. Tämä kertoo, miten Chicagon niin sanottu hobohemia, niiden missä ne asusteli, miten sinne saapua kiertolaista, ja lainaus. Häntä odotti kokonainen lauma saalistajia, erilaisia vetelehtiöitä, jotka lainasivat tai kerjäsivät, pelureita ja huiputtajia, parittajia, joilla oli palkkalistoillaan prostituoituja, sekä mitä erilaisimpia taskunkääntäjiä, jotka elivät ryöstämisellä. Tämä Kulkumiehet kertoo muun muassa eräästä tämmöisestä taskunkääntäjänä toiminnasta Miekkosesta, joka, ja taas lainaus, ryövää toverinsa näiden ollessa juovuksissa tai nukkuessa. Nämä ja muut heidän kaltaisensa tapaavat tämän vaihtuvan asujamiston nimettömyydestä, sitä vapautta ja turvallisuutta, jonka vain kansoitettu kaupunki voi tarjota. Eli varkaillakin on paremmat oltavat kaupungin nimettömyydessä. Toisaalta tämä kirjoittaja sanoo, että hobolta varastaminen on vastoin hoboetiikan kirjoittamattomia sääntöjä, mutta sitä kuitenkin jatkuvasti tapahtuu. Moni esimerkiksi sitoo kengännauhalla omaisuutensa, jos ne oli yömajassa nukkumassa. Itse asiassa jopa Chaplinin elokuvassa Chaplinin poika, niin siinä on kohtaus, jossa yömajassa toinen yrittää ryöstää Chaplinilta taskuista rahaa. Sekin taitaa olla 20-luvulta elokuva. No joo, tämä Xiao Hai sanoo, että Kiinan 90-luvun ja 2000-luvun alun talousihme ja tuottavuuden kasvu, niin sen takana väittää, että sen takana oli luvattomat lapset. Eli ne yhden lapsen politiikan aikana syntyneet nuoremmat sisarukset. Toisinaan niitä ei ollut. Ne oli pidetty piilossa viranomaisilta, tai sitten oli väitetty, että ne on jonkun toisen sukulaisen lapsia. Ja maalaisperheillä ei myöskään ollut varaa kouluttaa useampia lapsia. Ja sitten lasten tämmöinen asuinpaikkastatus, mikä Kiinassa oli aika tarkka ja on edelleen, että onko se maalainen vai kaupunkilainen, niin ja sen statuksen myötä niin myöskin sitten mahdollisuus sosiaaliturvaan ja koulutukseen
oli rajoitettu tai määrätty sen asuinpaikan mukaan. Niinpä silloin, kun kaupunkiin ja tehdastyöhön nuoret muutti, niin niiden oli pakko ottaa vastaan mitä työtä tahansa ja yleensä millaisilla ehdoilla tahansa. Tällä Xiaolla on paljon kuvauksia siitä, miten se myös haaveilee samalla tehdastyön ankaruudessa niin runoilijan urasta. Ja kertoo myös, että miten kiinalaisilla oli ennen sosiaalista mediaa kauhea hinku lukea kirjallisuutta ja saada kirjallisuutta käsiin, mutta etenkään länsikirjallisuutta ei ollut tarjolla. Kertoo, että miten oppilaat murtautui kerran sisään kouluun ja varasti koko koulun kirjaston. No, lopulta tämä Xiao julkaisee myös runoja ja saa niistä jonkin verran tunnustusta. Tämä toimii myös kiinteistövälittäjänä Kiinan siinä sittemmin läsähtäneessä kiinteistöbuumissa tai sen aikaan. Ja tämä toimii rikkaiden alueella ja käytti halvinta mahdollista pukua. Mutta se joutui bussilla lähtemään kauemmas halvemmalle alueelle syömään, koska ei ollut varaa syödä siellä kalliimmalla alueella. Lopulta tämäkin päätyy lähetiksi, aivan kuten toi edellä esitelty Hu. Ja se sanoi, että se lähettinä oleminen oli raskain työ, raskaampaa kuin liukuhiinatyöt. Se oli töissä eräässä vaatetehtaassa myös ja siellä kertoo, että sai kerran korjattavakseen sen tehtaan laaduntarkastuksen hylkäämän erän. Ja ainoa tavoite sillä oli muokata tästä erästä vaatteita sen verran, että ne pääsi siitä laaduntarkastuksesta läpi. Ja tämä kertoo ajatelleensa, että kenenkään ei tulisi ostaa niitä tuotteita. Paita kestäisi vain 2-3 käyttökertaa. Ja syystä puhutaan temulaadusta nykyään. Siitä päästään tähän 3. kirjaan. Näistä 3 Kiina-kirjasta vanhin 2009 vuodelta. Tämä China Prize ei perustu omakohtaisiin tehdastyökokemuksiin. Alexandra Harney, amerikkalainen, vaan se perustuu haastatteluihin ja tutkimuksiin. Alussa tämä Harney esittää arvion, että kiinalaiset tuotteet olisi säästänyt keskivertoamerikkalaisperheeltä $500 vuodessa. Oletettavasti sitä luokkaa edelleenkin, ellei enemmänkin nykyään. Mutta samalla tietenkin toiset kärsii, kun työpaikat on siirtynyt Kiinaan. Kiinassa työaikalainsäädäntö luotiin vuonna 1994. Se sanoi, että työtä saa tehdä 6 päivänä viikossa. Ja vuodessa piti olla vähintään 4 lomapäivää, jotka osuu kansallisiin juhlapäiviin. Ja ylitöitä sai tehdä vain tietyn määrän ja niistä piti maksaa suurempi korvaus. Tehtaat teki kuitenkin usein samaa kuin lännessäkin tehdään, semmoista tuotannon ulkoistamista alihankkijoille. Mutta Kiinassa se tehtiin usein saman firman toiseen tehtaaseen, näkymättömään tehtaaseen. Sinne siirrettiin pois päivänvalosta osa tuotannosta. Ja silloin ei tarvinnut huolehtia siinä määrin enää työturvallisuudesta, työaikalaista ja ympäristöstä. Ja näin sitten länsifirmat ja länsikuluttajatkin pystyivät edelleen hyvällä omalla tunnolla ostamaan halvalla. Kiinasta tavaraa hankkivat tai valmistuttavat länsifirmat, niin ne teki kyllä tarkastuksia tehtaisiin, josta ne tilasi sitä tavaraa. Tarkastukset ei ylettynyt näihin varjotehtaisiin. Ja tarkastuksiinkin tietysti, tai toki liittyy paljon korruptioon. Ja sitten kun tähän päälle lisätään tämä Kiinan talouspolitiikan ja sisäpolitiikan ailahtelevuus, että milloin suositaan yksityisyrittäjyyttä ja milloin valtio-omisteisuutta, niin ei ole ihme, että yritykset Kiinassa keskittyy piittaamattomiin lyhyen aikavälin strategioihin. Piittaamattomuuteen siitä esimerkiksi ympäristöstä tai työntekijöiden oloista. No se, että sitä tuotantoa ulkoistettiin varjotehtaisiin tai aliurakoitsijoille, niin saattoi tarkoittaa, että tuotantoon päätyy halvempia ja huonompilaatuisia, jopa vaarallisia materiaaleja. Tilanne on tämän ajoista vuodesta 2009 varmasti muuttunut jo koko ajan parempaa ja kohti läpinäkyvyyttä, mutta
niin kuin todettua, niin edelleen on kyllä syytä puhua temulaadusta. Nettiostosten suhteen näyttää olevan yhä onnenkauppaa, että mitä sattuu tulemaan. Ja no, työntekijöiden olot on myös merkittävästi parantunut jo tämän kirjan aikoina. Ja se johtuu siitä, että työntekijät otti osaa yhä enemmän tämmöisiin mielenosoituksiin, jotka vaati parempaa oloa paikallisiin mielenosoituksiin. Työntekijät rupesivat nostamaan oikeusprosesseja tehtaita vastaan tai työpaikkoja vastaan. Ja sitten hallinto myös teki väliintuloja aina tarvittaessa. Ja toinen tai lisäsyy, minkä takia työolot on parantunut, on se, että työn tarjonta on vähentynyt. Maalaisväestö ei ole enää samassa määrin muuttanut kaupunkeihin. Ja firmat on joutunut ruveta kilpailemaan työoloillakin. Ja kilpailu on äärimmäisen kovaa sekä työntekijöiden kesken että tehtaiden välillä. Tämä kirja Harney väittää, että Kiinassa on yli 100 miljoonaa tehdastyöntekijää. Se on enemmän kuin USA, Japani, Kanada, Ranska, Saksa, Italia ja Iso-Britannia yhdistettynä. Siirtotyöläisiä on arvioitu jopa 200 miljoonaa. Keskipalkka kirjan mukaan oli vuonna 2009 noin 3% Yhdysvaltain tehdastyöläisen palkasta. Sitten muita kiinnostavia lukuja tässä oli, että vuonna 1980 Yhdysvaltain vaatetustavaroista 70% tuotettiin vielä kotimaassa. 10 vuoden kuluttua enää puolet. Ja 2000-luvun alussa yli 90% vaatetavaroista tehtiin muualla kuin Yhdysvalloissa. Kengistä jopa 99%. Tästä kirjasta käy hyvin ilmi, että Kiinan nousu tuotantomahdiksi, mitä moni maa tietysti on kadehtinut, niin tapahtui pitkälti just työntekijöiden terveyden kustannuksella. Ja täällä Harneylla on siitä aikamoisia esimerkkejä, että kokonaiset kylät saattoi olla täynnä leskirouvia, joiden miehet oli työskennellyt tai joillekin syövälle altistavien kemikaalien parissa. Vuonna 2005 Kiinassa raportoitiin tämän mukaan yli 660 000 työperäistä sairastumista, lähinnä keuhkotauteja, kaivoksista ja kivihiomoista vastaavista. Työtapaturmia lisää se, että moni tehdas maksaa palkkaa valmistuneiden tuotteiden määrän mukaan, eli työntekijän nopeus määrää hänen palkkaansa. Ja hallinnolla on totta kai työsuojeluviranomaisia, mutta ne oli niin ylityöllistettyjä, että nekin päätyi palkkaamaan ulkopuolisia valvojiksi. Ei siis ihme, että tulee korruptio. Tässä kirjassa haastatellaan yhtä kiinalaista tehtailijaa, joka valittaa seuraavasti, että amerikkalaisilla oli 100 vuotta aikaa saavuttaa sosioekonomisen kehityksen taso, jossa he pääsivät ylellisyyteen työntekijöiden oikeuksien huolehtimisesta. Miten Kiinan voisi olettaa pääsevän samaan 15 vuodessa? Hyvä kysymys. Saattaa jopa onnistua, ei tiedä. Tämä alussa mainittu suomalainen Sjöblom ja sen ylistävät huomiot kiinalaisesta työvoimasta, niin tämä Harney kirjoittaa vähän samaan sävyyn, että kaksi vuosikymmentä sitä Kiinan avoimempaa uudistuspolitiikkaa sai aikaan sen, että suurin osa työväestöstä oli omaksunut tämmöisen globaalin tehdastyöläisen ihanteen. Ne oli säyseitä ja huolellisia ja halukkaita työskentelemään millaisissa oloissa tahansa ja pienellä palkalla. Mutta tämän Harneyn mukaan se tilanne muuttui 2000-luvun jälkeen, kun tuli muuttajien toinen aalto. Ja ne oli paremmin perillä sitten työpaikalla olevista riskeistä, omista oikeuksista ja ylipäätään elämän mahdollisuuksista. Ja siitä muutoksesta ja tästä ristiriidasta tavallaan nämäkin molemmat kirjat kertoo. Palataan vielä hetkeksi tähän Kulkumiehet-kirjaan. 20-luvun Yhdysvalloissa oli siis vielä maata kiertäviä sekatyömiehiä, hoboja. Ne oli perheettömiä, joskus alkoholisoituneita ja ne muutti työn ja rahan perässä. Rautatiet, sillat ja maantiet ja lennätiyhteydet, joita ne oli rakentamassa, niin ne oli kuitenkin pian rakennettu
Ja vähitellen iso osa näistä vanhoista töistä ja elinkeinoista, joita kouluttamattomat pysty tekemään, ne katos. Mutta ne hobosiirtolaiset, ne oli rakentamassa teollistuvaa Yhdysvaltoja ja teollistuvaa suurvaltaa, aivan kuten nämä Kiinan maalaiset, Kiinan siirtotyöläiset vielä nykyäänkin tekee. Ja tämä herättää kysymyksen, että mitä nykylänteen muuttaneet köyhien maiden siirtolaiset on rakentamassa. Ne on toki parantamassa omaa ja perheensä, joskus koko sukunsa elintasoa, mutta onko ne rakentamassa jotain vai, kuten moni ajattelee, että onko ne vaan hyötymässä rapistuvan lännen viimeisistä murusista? Tähän kysymykseen aika näyttää, mitä tapahtuu. Alustataloudesta, eli mistä nämä lähinnä tämä kertoo, tai tämmöisestä Kiinan keikkatyöläisistä, joita on jo, onko niitä nyt, viime lukema, olisiko niitä ollut arvioitu 300 miljoonaa vai 200 miljoonaa. Niin yleispäätelmän mä antaisin semmoisen, että mulla on siitäkin yksi kirja tossa, se on alustataloudesta ylipäätään, tai tämä on tämmöinen opas suomalaiselta Antti Sekiltä 2021. Edelleen ajankohtainen, koska ei ole niin laajassa määrin tullut robotit korvaamaan ihmistyötä vielä. Mun pointti, että tämä alustatyön ja keikkailun ongelmat, niin ne ei johdu sinänsä alustataloudesta, vaan ne tulee pikemminkin muista yhteiskunnallisista oloista. Kiinan tapauksessa ylipäätään köyhyydestä, maan sisäisestä eriarvoisuudesta ja niin edelleen. Mutta jos kiinnostaa nykymeno Kiinassa näitä kahta kirjaa, uskallan lämpimästi suositella, kiinnostavia ja molemmat hyvin kirjoitettuja. Lukemisiin.